Roni Peiponen on kuollut 25-vuotiaana. Entinen Veikkausliigan jalkapalloilija Roni Peiponen on kuollut. Roni Peiponen on kuollut. Hän oli kuollessaan 25-vuotias. Suru-uutisen vahvistaa Peiposen entinen seura HJK. Peiponen lopetti ammattilaisuransa jo 23-vuotiaana rikkonaisten vuosien jälkeen. Peiponen muistetaan huippulupaavana puolustaja. Hän suuntasi vuonna 2016 HJK STA norjalaisseura Moldeen. Sieltä pelaaja palasi lainalla takaisin helsinkiläisseuraan. Lopulta Peiponen pelasi HJK SSA vuodet 2018–2020, kunnes lopetti uransa. HS kertoi vuonna 2020 Peiposen sairastuneen masennukseen pelastessaan Norjassa. Molden henkinen valmentaja Morten Osli kertoi suoraan, ettei jalkapallo tekisi suomalaiselle hyvää. Peiponen kertoi myös HS:lle, että viimeisinä pelivuosina jaksaminen oli koetuksella. Ex-lupaus söi uniongelmiinsa lääkkeitä ja kärsi loukkaantumisista. Tänä vuonna Peiponen palasi jalkapallon pariin. Hän pelasi kolmosta Atletico Malmissa.